salainen palvelu testaa uuden teknologian laitteita, jotka perustuvat GPS-paikannukseen. Kolme elinkautisvankia suunnittelevat pakoa erittäin tarkkoin vartijoidusta vankilasta Venäjältä. Soluttaa oman vasikkansa elinkautisvankien perään. He luulivat paan olevan täydellinen. Kenenkään muun ei pitänyt tietää heidän ryöstösaalista. Myös salainen palvelu on rahasaaliin perässä. Ajojahti on alkanut. Heidät pystytään paikantamaan 2 metrin säteellä. Se vittua.